Kirjoitan sinulle. Tämän nimen sai Petroskan kirjaston verkoston järjestämä lasten kirjojen ja piirustusten kilpailu. Se on kuka lohduttaisi nyytiä kirjan innoittama. Kuka lohduttaisi nyytiä on suomalainen kirjailija Tuve Janssonin kirjoittama muumiaiheinen kuvakirja vuodelta 1960. Kirjassa pikku nyyti nyytiäinen asuu yksin pienessä talossaan. Hän pelkää kaikkea, mitä ulkona tapahtuu. Yhtenä päivänä nyyti lähtee matkaan, mutta pysyy kuitenkin yhä yksinäisenä. Hän ei uskalla puhua kenenkään kanssa. Kuten muutkin muumikirjat, tämäkin teos on saanut suurta suosiota ympäri maailmaa. Muun muassa Venäjällä. Petroskan kirjastojen verkosto jopa järjesti kirjaan perustuvan lasten kirjeiden ja piirustusten kilpailun. Sitä tuki Suomen Petroskan konsulaatti. Meidän halu tukea kilpailu on tietenkin se, että suomalaisille ja Suomessa Tuve Jansson ja kuka lohduttaisi nyyttiä on molemmat tunnettuja ja tärkeitä meille kansallisesti. Lapset kirjoitti, oli ystävyydestä ja rohkeudesta, että musta he oli hirveän hyvin nähnyt tämän, tai tunnistaneet tässä näitä tiettyjä tämän kuka lohduttaisi nyytiä kirjan teemoja, jotka mun mielestä on muun muassa ystävyys ja rohkeus. Ja sitä kautta nämä oli kyllä tavoitettavissa siellä lasten piirroksissa ja tarinoissa. Että oli muutamia oikein hienoja ja vähän liikuttaviakin. Kilpailun tavoitteena oli tutustuttaa lapsia kuka lohduttaisi nyytiä kirjaan ja muuten herättää heidän kiinnostusta lukemiseen. Kilpailuun liittyy yli 308-11-vuotiaasta lasta vanhempineen ja opettajineen Venäjältä ja Suomestakin. Partnereina olivat Petroskan kirjastojen verkko Viipurin kirjasto ja Suomen Espoon venäjänkielinen kirjasto. Lapset lähettivät kilpailuun piirustuksia ja kirjeitä venäjän kielellä. Parhaat työt valittiin kolmessa sarjassa, perhe, tiimi ja yksityiset työt. Partnerit valitsivat voittajia kukin erikseen paikkakunnittain. Petroskoissa lasten tiimityöt sarjassa voittajiksi tulivat lapset Petroskan lasten päiväkodista numero 107 ja perhetyöt sarjassa Gavrilovien perhe. Yksityisten töiden keskuudessa parhaan kirjeen kirjoitti Jelisei Garkusin, parhaan piirustuksen piirsi Arseni Feoktistov ja Kirje plus piirustussarjassa voitti Arina Kirpichnikova. Voittajat palkitaan diplomeilla ja lasten kirjoilla. Oli nämä voittajat ja kirjasto itse valitsi, tai kirjaston henkilökunta valitsi tiettyjä töitä voittajiksi. Ja meillä sitten edustustosta pyydettiin valitsemaan 30 työtä. Ja meillä on sitten, edustustosta me haluttiin sitten tukea kilpailua ja lahjoittaa 30 koululaisten tämmöistä puuhakalenteria. Niin sitten valittiin 30 palkinnon saajaa, vähän eri ikäisiä ja eri luokilta ja erityyppisiä teoksia. Lahjat saa hakea Petroskan kaupungin kirjastosta osoitteessa Aktiapski Prospekt 7 arkisin aamu 11 ilta 4 asti. Kaikki kirjeet ja piirustukset saa nähdä Petroskan kirjaston verkoston ja Espoon venäjänkielisen kirjaston nettisivuilta.